Haistelepas vähän, haistelepa minua. Pistää se kieli ulos, niin nähdään, minkälainen nätti kieli sulla on. Ei, en ole nähnyt valovuosi. Minä annan tosi siliskuja. Oi, mitä? Niin, pääsitkö vielä mitään? Apua! Apua! Missä meet? Mikä? Missä on menossa? Mikä se meet? Mikä? Lämmittäisit se sen aurinkossa. Oppa hieno, tosi komea. Ei se tykkää paha, jos sitä vähän silittää. Ei se tykkää paha. Niin, silmät kiinni. Täällä on kavereita. Niin, minulla on kavereita. Nyt mulle.